Okay. Ollut ihanaa kaverin kanssa. Ollut tunnettu pitkältä ajalta. Sitten tulee huomenna ja kalma. Okei, okay, joo. Me pidä osittiin liivessä TikTokissa. Joo. Me ollaan aina yhtiön väli. Joo. Jos toisella on paha mieli tai itsellä paha mieli, nyt puhutetaan paha mieli ulos. Välillä tää hyvä suuttumista ahdistusta elämää on mennä eteenpäin. Välilläkin törtti kommenttia tonne kaikki alle, että en niitä välitä. Miksi ylipäätään pitää kiusata ihmisiä tai korostaa itse ääntä? Joo. Miksi täällä tehdään työ sille tämän työaikaa? Niin edelleen. Joo. Best friend ja syntikalla on mun paras kaveri lähiaikoina. Meillä on oltu samalla aikaa luovilla koulussa. Hei. Best ever. Okei, okay, me on tunnettu pitkä ajota. Me tykkää lauluttaa tässä esiintymissä. Tykkää olla viimeisessä kuljassa. Joo. Emoin. Okei, okay, Emoin biisi on mahtavia. Niin rakkaus on ihanaa. Mutta en tykkää siitä, että korostet, että niin edelleen. En tykkää siitä, korostetaan ääntä. Miksi pitää viime aikoina korostaa ääntä ja niin edelleen. Joo. Toh. Okei. Okay. Viime aikoina korostettu ääntä laulosta. Onko jotakin asiaa? Never ever. Ja niin edelleen. Pumpaus. Joo. En tykäsi, että korostaa. Äiti korosta ääntä. On se mitä on. Näin se vaan on. Tärkeä, että luota perheestä. Ja asumisiin yksikköön ja kavereihin. Emoi.